Medix Biochemica on kokenut tämän Salve-yhteistyön ja tähän liittyvän ohjelmayhteistyön varsin niin kuin tavallaan uutena tapana toimia ja sitä myötä niin kuin uusien toimintatapojen niin kuin kautta saada uutta liiketoimintaa tietenkin. Sehän on, koska yrityksestä on kyse, niin totta kai me näinkin iso satsaus, niin totta kai se toivotaan, että se myös poikii sitten liiketoimintaa jatkossa. Ja nyt tämä ensimmäinen tämä IMO-ohjelma, niin sieltä on meillä jo niin kuin uusia tuotekehitysaiheita, joista tämän parasta aikaa tämän ohjelman ensimmäisen jakson pohjalta. Ja tietenkin sitten toinen hyvä asia oli, että saatu uusia kontakteja, joka on erittäin tärkeää tässä, niin kuin, että semmoisia kontakteja, joita ehkä muuten ei olisi luotu. Odotukset on varmaan aika pitkälle samat, mitä tuossa nyt kokemuksia tuli ensimmäiseltä jaksolta, että todettiin, että sieltä ihan selkeästi on niin kuin odotettavissa uusia tuotteita, tuoteaihioita, uutta liiketoimintaa tämän niin kuin ensimmäisen jakson hyvän niin, kokemuksen pohjalta. Ja totta kai sitten kun ollaan mukana tässä niin kuin suunnittelussa, niin totta kai yritys pystyy niin kuin myös niin kuin suuntaamaan sitä tehtävää tutkimusta semmoiseen suuntaan, josta toivotaan ja oletetaan, että niitä uusia liiketoimintamahdollisuuksia syntyy. Parhaiten nostaa sillä, että tehdään yhdessä. Ja ihan oikeasti niin kuin fokusoidusti. Että se oli se niin kuin selkeästi tuossa eka jaksolla näki, että on pakko fokusoitua, koska tämä on kuitenkin rajallinen aika. Rahaa on rajallisesti, tekijät on rajallisesti, niin ei voi rönsyillä. Se ei voi olla semmoista niin sanottua perustutkimusta, jossa niin kuin, okei, toi oli kiva juttu, mennäpäs tonne päin. No ei se ollutkaan niin kiva, kokeillaan toiseen suuntaan, vaan on pakko olla selkeä fokus, että toi on, mihin me halutaan päästä ja mikä on se paras keino, millä me siihen päästään. Salven rooli tietenkin tässä on toimia tämmöisenä niin kuin pääorganisaattorina. Eihän Salvehan ei niin sanotusti ohjaa sitä tehtävää tutkimusta, vaan se niin kuin mahdollistaa tämän tutkimuksen tekemisen.